In the blue corner, from San Antonio, Texas, 7 times US champion, ladies and gentlemen, Hector El Finito Guadalajara Jr. Nuorten Suomen mestari, in the red corner, from Finland, please welcome Santeri Tuomela. First round. Box. Let's go. Sumi, paketti kasassa. Vasemmalla harraan. Lennus se oikein. Toi. Homma etäisyys. Takimaisen ylös sieltä. Etumaiselle hän näyttää. Hyvä Santeri. Hyvä Santeri! Nyt on nyrkkeilyä. Hieno Santeri! Oma nyrkkeily vaan Jussi. Nyt on nyrkkeily. Sama leukaa alhaalla kun lähdet lyömään. Valmiina se takimaisen kanssa. Heti vastaukset tulee. Etumainen pysäyttää. Hyvä etumainen. Palauta nopeasti sieltä. Käsin poskelle kun tulee se vasen koukku. Oikein. Harhautat se tulee sen takimaiselle siihen. Harhautat se sen takimaiselle siihen oma takimainen. Koko ajan valmiina Santeri. Hyvä Santeri. Hyvä Santeri. Etumainen. Sitten lähde liian pitkälti silloin oikealla. Kontraa sillä vasemmalla kohdalla. Ylitä jalolta vaan, oma etäisyys. Santeri taivutana noista. Vasen ylhäällä Kilme. Vasen ylhäällä. Kädet ylhäällä, vasen ylhäällä. Kierrät sinne vasemman käden puolelle. Vähän kiertosuuntaan. Harhauta tähän. Just noin hyvä. Ja lyönti lyö perille. Hyvä Santeri, Hyvä. sä osut sillä oikealla justiin. Lyönti lyöt perille, tietää vajaasti. Vasen ylhäällä. Hyvä Santeri! Oma vasen ylhäällä. Oma vasen ylhäällä. Kilveksi siihen. Noissa tarkkana. Vasen ylhäällä. Siitä vastaa se oikein sitten. Vasen ylhäällä. Se vasen poskelee. Ota vähän eteenpäin tilaa. Etumainen takimainen perille. Etäisyydestä. Etumainen takimainen perille. Tarpeeksi läheltä. Harhauta käsi ylös. Tarkkana yhteys. Hyvä. Se takkoo siihen. Irti vaan. Jälkitilanne. Jälkitilanne yhtään näkyy siinä vasen ylhäällä. Alas tulee. Hyvä Santeri, siihen vielä Tarkka vasen ylhäällä. Harhautat sen takimaisen ulos siihen. Askel taakse, kun tulee siihen takimaisella, tai käsi ylös. Puikutat sieltä kapeena. Harhauta, muista kiertosuunta. Just noin, tarkkana vaan. Kiertosuunta. Käsi ylös, vasen ylös. Se lyö vatsaan ja nostaa sinne oikealla yli. Muista vasen ylhäällä. Mutta rennosti se takimainen Santeri. Haet vaan etäisyyden siitä niin. Jatka! Rennommin Santeri vaan, sä osut kyllä kun rennosti nyrkkeelle. Just noin. Harhautat vähän alle. Vasen ylhäällä. Vasen ylhäällä. Hyvä Santeri! Vasen ylhäällä. Hyvä! Vasen ylhäällä, kohta tulee oikein. Askel taakse. Noin. Vasen ylhäällä. Vasen ylhäällä. Hyvä oli. Uudestaan vasen ylös. Kilpi eteen oikein. Ei lähti. Teillä piti kerran keskelle. Vasen ylhäällä. Nyt Santeri rauhoitat sitä juoksemista ja keskityt enemmän
lyömiseen. Keskity Santeri enemmän lyömiseen. Ota kierto suuntaan. Paino jaloille ja odota ja enemmän jalkoja mukaan seuraamiseen. Pois. Tila pois. Paino jaloille ja meno. Älä juokse teke sieltä, anna mennä eteenpäin vaan. Vasen ylhäällä, paine päällä. Sinne niin. Älä käännä selkää. Hei, koko ajan hereillä. Tila pois. Tila pois nyt. Kädet ylhäällä, vasen ylös. Hyvä, vasen ylös. Hyvä Santeri, just jalolta vaan! Jalolta aina vastaus Santeri! Vasen ylös. Vasen ylös. Etumaisella teet ykkösenä. Hyvä. Just noin! Pysy iholla koko ajan. Hieman vaan Santeri! Santeri iholla! Paine päällä. Älä juokse tarttua eteen. Paine päällä. Paina vaan. Tila pois. Vasen ylös. Siihen. Jälkitilanteet. Siihen. Jatkoa sit jalolta vastaan! Aina jaksaa! Kädet ylös. Keskelle Santeri! Santeri, nyt aloitteet sille etumaisella. Lähdet ottaa vähän tilaa pois vasemmalla. Harhautat, se tulee oikealla siihen. Hyvä Santeri! Vastaa vaan aina! Sieltä vasen ylös. Hyvä Santeri! Just oma nykkäri nyt vaan! Tilaa pois etumaisella. Etumainen vaan sinne. Mitä sille etumaisella? Etumaisella. Kädet ylös. There you go. Stop. Tarkkana. Etumaisella harhautat se tulemaan sieltä. Hyvä. Just noin! Oli hyvä. Just tuolla! Jalalta vastaan kapeena, hyvä! Jalalta vastaan kapeena suoraan. Etumaisella peilä. Paina takas vaan, kädet ylös! Kädet ylös! Tiedä keskelle vaan siitä! Tiedä keskelle Santeri vaan! Paina! Löydä! Santeri lyhyitä 1-2! Omi hyviä nyt vaan! Ei tee etumainen takimainen vaan se ylös! Just noin! 1-2 Santeri vaan! Just pysy keskellä kehää koko ajan! Hyvä Santeri! Vasen ylhäällä! Vasen ylös ja oma oikein taas. Tarkkana voi! Tarkkana hyvä! Pois siihen! Jatka! Rennosti vastaan! Ai nyt Siihen! Hyvä! Uudestaan vastaan! Hyvä Santeri! Ja etu siihen! Se oli auki! Just noin! Hyvä ettäisys Santeri! Oikein suora sieltä! Tiedä keskelle Santeri! Se on ihan auki, kun tulee sieltä takimaisella siihen vastaan. Santeri loppuun asti nytte! Hands up. Nyt töitä! Rennommin Santeri! Ei väkisi! Vasen edellä! Siihen! Oikein suora vasen koukku! Siihen! Vasen ylös! Jatka! Töitä! Ruttaa nyt! Keskellä! Aitekin niskaa! Anna mennä! Santeri yksi! Santeri suora vastaan! Just omat hyvät yhteen! Muista se takimainen suora Santeri! Vasen ylös ja nyt Loppuun asti! Omat etäisyydet! Rennosti vedät vastaan vaan! Just hyvä! Paina kädet ylös! Hyvä Santeri! Santeri loppuun asti! Kierrä keskelle siitä! Kierrä keskelle itses! Santeri loppuun asti! Omat hyvät yhteen! Takas! Irti Santeri! Muista omat hyvät 1-2 Santeri! Loppuun asti Santeri! Siitä vaan aloita itse siitä! Hämäyt siellä! Arvota! Räjä seisoo eteen! Stop. Irti ja... Manos para arriba. Box.
and gentlemen, we have a unanimous decision. Voittaja kaikin tuomariäänin. Sininen kulma, blue corner, 3-0, 3-0, Hector Tanahara Jr. Pero sigue, está muy bien.